No morjens tiskiin ja tiskit koneeseen. Niin. Kyllä täällä makikohtelu on aika kaltoa tätä minunkin bisnestä. Ihmiset valittaa, kun ei ole rahaa oikein mitään ostoista. Voi vielä ihmetyttää, miten sitä sitten siihen kaljaan riittää rahaa, vaikka ei ole mitään rahaa, niin kyllä kaljaa pitää silti saada. No, onko se minun kannalta ihan hyvä juttu sekin. On kyllä hirveästi mennyt tää nuorisomusiikkikin, mitä ne tuota radiosta soittanut. Ihan semmoista hirveätä ympätystä ja kitaran renkutusta ja tämmöstä, niin eihän tuommoista nyt kestoa kuunnella. Ei oikein semmoista minun musiikkia taho soi siellä ollenkaan. Onneksi se Marjatta kuuluu, että se on hyvä kappale se. Mut semmoista saisi kyllä enemmänkin tulla. Terve! Mikä oli koella mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei pysty kattoon oikein. Ei saatana, joo, katsotaan mun verkkoa aina päästä kotiin, mutta olisi kiva, kun sitä palautat se sit, kun tuut hakee autoa ja tankki olisi kiva, kun olisi täällä tosiaan. Mä tiedän, onko sulla varaa tankata sen. Siinä se maksaa. Mitä se teillä maksaa nykyään?